Kiitos minunkin puolesta, että olette tulleet Kuhmon kuvataideyhdistyksen 40-vuotisjuhlanäyttelyyn. Tällä omalla tähystyksellä, kun silmäilen joitakin kymmeniä vuosia taaksepäin, kerron tässä pientä kuvataideyhdistysten historiaa meillä Kuhmossa ihan oman muistini mukaan. Tulemme sinne 70- ja 80-luvuille, jolloin muutamilla meistä taideharrastusta ja taideinnostusta ylläpitävillä henkilöillä oli kova halu muodostaa jonkinlainen seurayhteisö kuvataiteen nimissä. Näin tapahtuikin vuonna 1978, jolloin allekirjoittanut ja lisäkseni Vilko Ylilehto, jo edesmennyt taiteilija, ja Olavi Salmi olimme perustamassa omaa taideyhdistystä. Myöhemmin joukkoon liittyivät muun muassa Aune Liihonen, Maija-Katri Mäkinen, Toini Saarinen, Veeri Huotari, Helena Polvinen, Enni Immonen, Åke Somermeri, Valdemar Merento ja Irma Oikarinen. Ja niin edelleen. Kaikkien nimiä en nyt enää saa muistiini. Kun sitten Markku Nieminenkin innostui, että perustaisimme jonkinmuotoisen Kuhmon kulttuuriseuran, jossa olisi eri aihioita kuvataiteen ja valokuvataiteen piirissä, olimme osa ainakin meistä innolla mukana. Myöhemmin sitten Kuhmon kuvataiteilijat ja harrastajat erottautuivat omaksi ryhmäkseen, josta sitten syntyi vuoden 1988 entistä ehompi Kuhmon kuvataideyhdistys, mikä sitten myös rekisteröitiin. Alku oli siis hyvin vapaamuotoista yhteishenkeä ilman minkäänlaista virallisuutta. Puheenjohtajatkin ja sihteerit vaihtuivat ja vaihtelivat vuorojaan välillä väsähtäneinäkin, innostuen ainakin jotkut pienen tauon jälkeen uuteen poljentoon. Myös johtokunnat vaihtuivat, mikä toisaalta oli hyväksikin. Joskus oli vaikeuksiakin saada uusia toimivia jäseniä. Piiri kävi usein pieneksi. Itse kullakin oli omat työ ja ammatit, perheet, velvollisuudet ja muitakin harrastuksia. Kuitenkin intoa ja halua riitti. Järjestimme yhteisnäyttelyitä sekä Kuhmossa että muualla Suomessa. Näyttelyissä oli joskus paljonkin osanottajia, joskus vähemmän, esimerkiksi 3 tai vain 2. Joitakin näyttelyitä piti jyryttää, jotta jonkinlainen tasokin säilyisi. Saimme myös hyviä kuvataiteilijoita, kuvataidevetäjiä, esimerkiksi jo 80-luvulla. Niilo Hyttinen oli ainakin kerran, jos ei kahdestikin, ohjaavana opettajana. Myös hyvä ystäväni Pudasjärveltä, taiteilija Ossi Toikkanen, piti kesäkursseja meillä Kuhmossa. Samoin eräs oululainen taiteilija, jonka nimeä en nyt saa päähän, piti meille erittäin ansiokasta kurssia. Samoin jotkut graafikot, akvarellistit ja niin edelleen. Nimet valitettavasti kummallisesti häviävät muistista. Paitsi öljymaalaus- ja akvarelli- ja grafiikkakursseja, meillä on ollut savenvalantaa ja kuvanveistokursseja, on ollut krokkii, piirustuskursseja ja niin edelleen. Ilokseni olen todennut, että nykyinen Kuhmon kuvataideyhdistys tuntuu jatkavan ja jatkuvan aktiivisena ja pirteänä järjestäen pari kertaa vuodessa hyviä, ansiokkaitakin näyttelyitä. Lisäksi yhdistys järjestää kursseja, myyjäisiä, erilaisia tapahtumia, myös matkoja ja tutustumisia paitsi lähikuntien taiteenharrastajiin, myös muiden kaupunkien taideihmisiin, harrastajiin ja vaikuttajiin. Muutamia vuosia innostavana opettajana Kuhmossa
oli Venäjältä Kostamuksesta taitava taiteilija Vitali Dobrin, jonka vaikutus varsinkin akvarellistina oli suuri. Nyt useita vuosia taiteilija Urho Kähkönen on pitänyt ansiokkaita kursseja kuhmolaisille. Urholle on syytä antaa suuri kiitos monenlaisesta kannustavasta ja innostavasta työstä Kuhmon kuvataiteessa ja luovan harrastuksen parissa ja kaikesta, mitä hän on tehnyt oman työnsä ohella monipuolisen taiteen hyväksi Kuhmossa. Kaikkien näiden monien hyvien kurssien ja opettajien ja vetäjien ohella suuri kiitos on annettava sille jokaisen omalle luovalle innostukselle, jota Kuhmossa selvästi yllin kyllin riittää. Työn tekeminen, yhä uuden oppiminen ja innostus vasta tekevät harrastelijasta taiteen ja kuvan värin ja muodon tekijän. Kun löytyy se oma järki, ilman toisten kopiointia tai jäljittelyä, voidaan sanoa, että taiteen tekijä on syntynyt. Tähti luovalla alueella on syntynyt. Toivon edelleen Kuhmon kuvataideyhdistykselle, nykyisille vetäjille, puheenjohtaja Jouko Klementille ja sihteerille Sinikka Karpiselle ja muille johtokunnan ja tekijöiden työlle aktiivista ja innokasta eloa, valoa ja varjoakin. Jos ei ole varjoa, ei ole oikeata valoakaan, mikä on kaiken taiteen luomisen ehto. Kiitos teille, jotka olette tehneet hyvää työtä luovuuden alalla sekä käytännöllisen järjestelyn alalla kuvataiteen hyväksi Kuhmossa. Ja kiitos teille, jotka olette olleet kiinnostuneita kuvataiteesta ja kuvataideyhdistyksen tekemisistä. Intoa kaikille, hyvää ja kaikkea hyvää tästä eteenpäin, valoa ja iloa.